No morjens, täällähän sitä ollaan taas jälleen SPH-valmennuksen tiloissa ja Tani Rinnell jälleen mulla tässä vieraana. Viime videolla juteltiin vähän sellaisista asioista kuin vinkkejä harjoitteluun, mutta mitäpäs jos käännettäisikin tätä toiset päin, mitä virheitä voisi niin kuin harjoittelussa tehdä tällainen tavallinen kuntoilija, kun lähtee harjoittelemaan? No se kaikista perinteisin on liian lujaa ja liian nopeasti ja liian paljon. No siitä tuli jo useampi, että niin kuin lähdetään liian kovatehoisesti. Esimerkiksi jos otetaan esimerkiksi vaikka lenkkeily, hölkkä tähän, niin juostaa liian pitkään, liian niin kuin nopeasti, niin kuin aikataulullisesti, että ei malteta, ja juostaa liian lujaa. Ja ne määrät on niin kuin liikaa, että pitää malttaa aloittaa rauhallisesti. Puhuit tuossa juoksemista, tuli vain yksi kaksi mieleen, että mitä jos mä aloittaisinkin kävelle? No, siinä on myös sama päte, että maltti on valttia. Se olisi voinut laittaa sinne niihin hyviin vinkkeihin, se viides, mikä jäi siihen vähän uupuun, niin heitetään se sinne edelliseen videoon, joka katsoo, niin maltti on valttia, mutta tässä niin, mitä ei kannata, niin virhevinkit on niin liian nopeasti, liian paljon, liian lujaa ja ei syödä, ei levätä. Niin, eli menee aika käänteisesti, että pitää antaa myös sille keholle niin kuin aikaa palautua, ja toipua, koska se on se, siellä se sitten niin kuin se kunto kohenee periaatteessa siellä levossa, että oikeanlainen ärsyke, niin saadaan sitten levossa se kehittymään aikaiseksi. No, mistä mä tiedän muuten oikeastaan se, että mun oikeanlaisen ärsykkeen sitten? No, peruskuntailijalla sen kyllä huomaa ihan yleisesti jaksamisesta, mutta esimerkiksi täällä mun luona niin voidaan sitten tehdä kaikki kuntotestejä, millä saadaan se sun, nimenomaan se sun kuntotaso selville, niin silloin kun sä tiedät sun kuntotason, niin silloin sä et tee liian lujaa. Ja sitten saadaan se niin oikein aloitettua se kuntoilu. Koska sittenhän se kuntoiluinto lopahtaa kuin lehmän häntä, kun jos sä teet väärin ja tulee sitten vaikka polvet kipeäksi tai tulee väsymys ja liiallinen tämmöinen, kun tehdään niin kuin liikaa tai ei ole kaikki tasapainossa. Se on aika vaikea meille suomalaisille, että moni meistä lähtee tekemään todella kovaa ja sitten lopettaa sen siihen viikon jälkeen. Joo, näin siinä yleensä käy ja se periytyy tuolta todella pitkästi, niin sanotusti tässä meidän kilpajutuissa, että lähtöviivalta aina suoraan täysin, niin se ei toimi, että lähdetään ja pikkuhiljaa nostetaan, niin sitten tulee hyvä. Tässä, ei se pullataikinnastakaan ei tule hyvä niin sekunnissa, että pitää antaa sen nousta. Joo. No toisaalta mä ajattelen vielä sitä sitten, että tuossa itse asiassa juteltiin vähän tuossa viikko sitten, ja sä kerroit, että sä olit kipeänä ja olitkin lopettanut niin harjoittelun siltä osin sitten, kun joo, olit kipeänä. Se on tärkeää. Kipeänä ei missään nimessä ole harjoitella. Että vaikka sitten tervehtyy, oireet loppuu, kuume, flunssa loppuu, niin otetaan siihen vielä sen jälkeen tarpeeksi niin kuin niitä välipäiviä niin sanotusti. Ja sen jälkeen maltetaan lähteä taas rauhallisesti liikkeelle, eikä lähdetä niin kuin hirveätä harjoitusta tekemään siihen heti tähän. Koska se on tärkeää. Ajattelen nyt, meillä on itse asiassa edessä, eletään nyt marraskuuta ja aivan kohta alkaa hiihtokausi. Kyllä. Niin, minkälaisia, jos ajatellaan hiihtoa, niin voisiko siinä tehdä jotain virheitä, sinne nimenomaan vaikka hiihtoa ajatellen? No, nämä kaikki pätee lähestulkoon kaikkiin liikuntoihin, että pitää selvittää sitä omaa jaksamista ja kuntotestit on siihen erittäin hyvä tämmöinen kokeilu, millä saadaan se selville, sun kuntotaso, ja sitten saadaan se oikeanlainen harjoitusmäärä sulle, ja vaikka puhutaan ihan kun jo moni ajattelee, että no minä vaan kävelen arkis, että ei tarvii, mutta se on ihan hyvä, että tämmöinen niin kuntotesti ei tarkoita, että mennään aivan hikihatussa, että on tämmöinen esimerkiksi UKK-kävelytesti, on kävellään 2 kilometrin matka, minkä voi vaikka tässä juoksumatolla tehdä, että tässä kävellään 2 kilometriä ja siitä sitten katsotaan aikaa ja sitten mitataan sun syke ja sitten siitä lasketaan sun kuntotason. Se on ihan tämmöinen UKK-instituutin tämmöinen virallinen maailmalla käytetty testi, mikä on todella kevyt, mutta todella niin kuin tarkka ja hyvä, että se ei niin kuin rasita liikaa. Se on nimenomaan
tämmöisellä, niin kuin, kun aloitetaan, niin todella hyvä. Elikkä, että niin kuin vannot tämmöisen Cooperin testin? Joo, en lähtisi niin kuin aloittelijana ensimmäisenä vedä Cooper-testiä, että sanotaan näin, että aloittaisin sieltä kävelyhommista ja sitten nostetaan pikkuhiljaa. Tällaisia ajatuksia tässä Tonin kanssa tuli mieleen. Me varmaan vielä jossain kohtaa Tonin kanssa seuraavilla videolla, ehkä ei seuraavalla videolla, mutta jossain vaiheessa käydään näitä kuntoiluun liittyviä asioita. Ja varmaan niin kuin Tonilta saa hyviä neuvoja myöskin. Mä olen tässä jo itsekin saanut muutaman hyvän neuvon tässä keskustelun myötä, että miten tässä taas itse lähden kohti kevättä. Mulla on nimittäin, jolle ette kerro kellekään, mulla on tarkoitus puolimaraton suorittaa ensi kevään. Sitä kohti. Yes. Tsemppiä. Ja nimenomaan haluan vielä tällä sanoa, että vaikka itse harrastan kovaa lajia, niin minä haluan auttaa ihmisiä nimenomaan tähän aloittamiseen. Ja olen perehtynyt siihen, että se on turvallista ja hyvä tehdä se liikunta. Niin. Saadaan sullekin se puolimaratoni hoidettu. Malttia on valttia. Niin, tällaisiin kuviin, tällaisiin tunnelmiin täältä SPH-valmennuksen tiloista itse asiassa. Täällä on juoksumattoa ja täältä löytyy kuntopyörää ja kaiken näköistä muuta niin kuin painoa ja muuta. Ehkäpä tässä vielä jossain kohtaa tulen kokeilemaan, että miten saisin ainakin kuntoni säilytettyä. Kyllä. Tämä oli loppusoiton aika. Ovi kello soi. Juoksumatolla ei tarvitse juosta, sinä voi myös sauva kävellä. Yes. Yes. Kiitos. Kiitos, moi.